Moro jälleen kaikille ja tervetuloa tänne Arttikin YouTube-kanavalle. Tämänkertaisessa videossa meillä olisi tarkoitus taas vähän unboxailla ja niin kuin näette, taustalta löytyy muutama laatikko, niitä on tuossa pöydällä myös pari. Mutta tämänkertaisessa videossa olisi itse asiassa toi isoin boksi tarkoitus avata ja katsoa, minkälainen on Cooler Masterin Mastercase 5 Pro kotelo. Ja videon loppuun sitten vielä katsaus koneen sisälle. Meillä on yksi valmis kokoonpano, josta löytyy muun muassa Intelin i7-6700K prosessori. Sitten tuli Cooler Masterilta V650 virtalähde. Ja sieltä löytyy sitten prosessorin, kunhan saan tämän paketin käsiin, niin prosessoria jäähdyttämästä Nepton 120XL nestejäähytin. Tsekataan kuitenkin tärkein tämän videon päähenkilö, eli toi kotelo. Ja nyt siis olisi itse asiassa tarkoitus mennä avaamaan toi päällimmäinen paketti ja tsekkaa, mikä tämä Mastercase 5 Pro kotelo on. Tonne nyt siis boksin pariin. No niin, nyt päästään siis tämän kotelopaketin pariin. Ja pakettihan on tietysti iso, koska kotelokin on suht kookas. Ja paketti on auki. Kyseessä kun on myös lapsille suunnattu ohjelma, niin teräaseosuus jätettiin pois tästä. Joten avasimme paketin siis valmiiksi siihen tarkoitetulla teräaseella. Ja heti täältä ensimmäisenä löytyy kotelon manuaali. Siellä on sitten kaikki oleellinen tieto tästä Mastercase 5 Prosta. Sitten oikeaoppisesti, miten halutaan kotelo pois laatikosta, niin ammattilainenhan näyttää sen näin. Sieltä se paljastuu. Itse mestariteos. Sitten päästään styroksien pariin. Otetaan ensimmäisenä päällimmäinen tai alimmainen, ihan sama kummin. Kyllä se on päällimmäinen, koska täällä on kotelo. Kotelon yläosa ja sitten pohjassa on tietysti vielä omansa. Otetaan sekin vielä tuolta pois. Saa päästään sitten tämän itse verhon poistoon tästä. Joka näyttäisikin. No niin! Saatiin repäistyä sekin jo sitten valmiiksi. Niin ei harmita enää. Ei harmita enää. Jatkona on niin se reppi. Teenkö sitä? Kiinni tuolta mun ruuveihin kiinni. Näin ammattilainen näyttää kuinka siis. No verhana. Verhoilu lähtee irti. Siitä se lähtee. Tässä on siis hyvin nopeasti avattuna Mastercase 5 Pro, joka näyttää kutakuinkin tältä. Kyseessä on MIDI-torni kotelo, suhteellisen kookas. Äärimmäisen hyvä modulaarinen kotelo, josta esimerkiksi tämän päällisosa lähtee näinkin helposti pois. Ja Mastercase 5 Pro on varusteltu ikkunallisella kylkipaneelilla, eli tuonne sisälle kun on heitetty esimerkiksi se nestejäähdytin, niin sieltä kivasti näkyy Cooler Masterin logo loistaen valoa. Ja helppoa nämä ottaa irti, jos ruvi meissä oli jostain löytää. Tässä on siis avattuna paketti. Seuraavaksi mennään sitten katsomaan vähän tarkemmin tuota koteloa. Nostetaan se tuohon pöydälle ja tsiikaillaan vähän sen yksityiskohtia. Ja tässä sitten jylleäkin valmis kokoonpano ja sisältä paistaakin Nepton 120XL nestejäähdytin Cooler Masterin logolla. Ja sieltä se latailee jotain tälläkin hetkellä kone. Ja tosissaan kun kylkipaneeli täältä irroitetaan, niin vaikka onkin hyvin pimeää, niin sieltä jotain sisuskaluja ehkä näkyy. MSI-näytön ohjainta, sitten on se Nepton 120XL siellä jylläämässä. Saataisiko sieltä logoakin jopa näkyviin, sieltä se kurkistaa Cooler Master. Ja virtalähteeksi on asennettu tämä V650 virtalähde, joka asennettiin tuon kelkan kautta. Ja sitä nyt tässä ei vielä ainakaan esitellä. Tällainen on siis lyhykäisyydessään valmis kokoonpano rakennettuna Mastercase 5 Prohon. Ja katsotaan sitten vielä. Ei nyt ruveta säätämään sitä sitten sen enempää sinne paikoilleen, vaan mennään siihen seuraavaan asiaan, mikä oli tarkoitus näyttää. Elikkä tänne ylös kun on asennettu tuuletin, niin se on äärimmäisen helppo tuohon asentaa, kun ruvipaikat on näin kivasti tuosta esille. Ja sieltä se Cooler Masterikin vielä kerran tähän videoon esiintyy. Siinäpä siis Mastercase 5 Pro, joka oli kyllä meidän kesähessullekin erittäin mukava asentaa. Ehkä pari hikikarpaloa siinä tippui, mutta hänkin kehui koteloa äärimmäisen
äärimmäisen mukavaksi työkaluksi ja työkaveriksi. Tässä oli siis lyhyessä yksinkertaisuudessaan Cooler Masterin Mastercase 5 Pro kotelo, joka jyllää tuossa vierelläni edelleen. Ja kotelo on siis on hieno ja äärimmäisen helppo rakentaa niin kokeneille kuin kokemattomillekin rakentajille. Ja modulaarisuushan tekee tästä kotelosta äärimmäisen hienon, kun kaikki tai moni osa on irrotettavissa ja muokattavissa helposti. Ja tähän videon loppuun sitten vielä, kun lupasin, niin näytetään se irtalähteen kelkka tuolta, millä lailla virtalähde on tänne helppo asentaa, kunhan vain saadaan, päästään tänne koneen tasolle ja saadaan kamera vielä tonne käännettyä, niin kelkkahan lähtee hyvinkin helposti, kun ruuvit on irrotettu, vedetään kelkka ulos ja virtalähde paikoilleen ja sieltä sitten johdotukset tehdään ja laitetaan virtalähde takaisin ja ruuvit kiinni ja se olisi niin kuin siinä sitten. Tää oli siis Mastercase 5 Pro, jonka sisällä köllöttelee komponentteja. Tuolla niitä muutama on toimiston nurkassa. Mutta tämä kotelo löytyy Jim's PC Storen verkkokaupasta. Sieltä tilaamaan, jos olette uutta koteloa vaille. Lämpimät suosittelut. Ja kiitos Cooler Masterille, Jimsille, MSIlle, HyperXlle näitten koneiden rakentamismahdollisuudesta. Ne menee sitten sijoitukseen salaiseen paikkaan vielä. Sitä ei tässä kerrota, mutta ne on vähän niin kuin sijoituslapsia tänä kesänä vielä. Ei mitään, kiitos kaikille tämän videon katsomisesta ja nähdään ensi videossa jälleen. Se on moro ja erittäin hyvä kesää!